Fred Lambert, tänään 18 vuotta, minkälaisia mietteitä siitä? No, hyvät mietteet, samanlainen olo on vielä kuin eilen, mutta kiva olla vihdoin täysikäinen, vaikka ehkä uskoisikaan. No miten sitten viime vuonna tuli 17-vuotissynttärin kunniaksi jätskihuoneeseen, tänään 18-vuotias synttärin kunniaksi, niin onko peluri samanlainen vai onko vahvuudet muuttunut? Joo, no kyllä on samanlainen peluri, että vahvuudet pysynyt samana, mutta heikkouksia yrittänyt kehittää tietenkin, että tullut lisää massaa ja aloituksissa kehittynyt ja kamppailussa vähän kovempi, niin se on ollut hyvä. No miten sitten, paljon on kirjoitettu, on ollut kaikenlaista tapahtumaa sun nuoren miehen elämässä tänä syksynä kiekkorintamalla, niin onko sulla itsellä pysynyt mieli kirkkaana ja fiilis hyvänä kaikista kirjoittelusta huolimatta? Joo, no on pysynyt, että pitää tietenkin muistaa se, että ettei lue niitä liikaa eikä välitä niistä liikaa, että tekee sitä omaa juttua joka päivä ja yrittää kehittyä joka päivä mahdollisimman paljon. No miten sitten aina puhutaan pelistä ja Bradin pelistä ja sitä ja tätä ja minkä sellainen jätkä Bradin sitten oikein? No rento tyyppi mun mielestä, että tykkää viettää tosi paljon aikaa kavereiden kanssa ja näin, että ystäväläheen. Mites on vähän kuullut, että aikataulut tuottaa haasteita välillä ainakin maajoukkueen perässä, niin onko siinä mitään perää? En mä allekirjoita. Niin se on hyvä. Hyökkäys on paras puolustus. Sehän on vähän kuin sun pelikirjasta. Just näin. No kohta alkaa pelit ja yksi treenipeli meillä täällä on, niin ilmeisesti vahvistamattoman tiedon mukaan, niin USA tulee vastaan. Niin minkälaisia ajatuksia tulevaan treenipeliin ennen kisoja? Joo, no jenkit on kova joukko ja nopea joukko. Me pelattiin niitä vastaan 5 kertaa Plymouthissa jo tänä kesänä ja pienessä kaukalossa vielä pelattu viimeksi Euroopan kaukalossa tuolla. Liigaa, niin varmasti tulee olemaan pieni tempomuutos ja nopeampi peli, että siihen pitää olla valmis. No heitetään tähän loppuun sitten vielä ihan klassinen, minkälainen tulos tulee ensimmäisestä pelistä? No voitto haetaan, sen enempää ei pysty sanoa. Kiitos.